Nee. Työstä oli tarkoitus puhua. Mikä mua niinku vituuttaa justiin se, että niinku, no kyllä siihen on törmännyt muutaman kerran niinku yleisöosastossa on törmännyt ja keskustelussa niinku siihen, että kuinka harvoin sitä saa kuulla työssä niin esimieheltä varsinkin niin positiivista palautetta. Se lienee aivan helvetin vaikea asia. Yhtä vaikea asia ilmeisesti kuin naisen kanssa seksuaalinen kanssakäyminen. Tai sen vonkaaminen. Oikeastaan. Sehän se vitu vaikeeta. No, joka tapauksessa. Mä oon semmosessa ammatissa itte, että okei, lähdetään siitä. Ensinnäkin mä oon tehnyt 13 vuotta. Mä oon samalla alalla ollut 13 vuotta. Ja tämän 13 vuoden aikana mulle on tullut semmonen, että mä oon oppinut tykkään tuosta ammatistani. Tai ei voi käyttää sanaa oppinut, vaan luonnollisesti tykkäämään ammatistani. Eikä mulla ole koskaan missään vaiheessa tullut semmoista hinkua, että joo, että tekispäin mieli vaihtaa alaa tai kokeilla jotain muuta, mitä monelle muulle tulee. Ei. Ei koskaan. Vaan pikemminkin se on käyty siihen suuntaan, että mä oon niinku löytänyt oman niinku ammattini ja semmosen, ja mistä aikaisemmissa videoissa puhuin, että musta ei olisi ikinä työskentelemään neljän seinän sisällä, niin tein sitä tosi niinku tunnollisesti, että ainakin yritän tehdä. Justiin sekin saattaa kaatua siihen, kun ihminen ei ole täydellinen, niin kuin mulle toitotetaan. Minullahan alun perin oli se asenne, että perkele, että minähän olen täydellinen, vaikka väkisin saatana, että mulle ei niinku tuu mitään. Nyt kun sitten sillä asenteella menee nykyään, että joo, että kukaan ei ole täydellinen ja muuta vastaavaa, niin perkele se ottaa aivo. Niinku tarkoitan sitä, että niinku itse tuolla kuljetusalalla niin sitä roudaa niinku tavaraa ja hiki hatu. Meikäläinenkin niinku antaa kaikkeensa niinku 100 ylikin, 110 lasissa ja pyrin olemaan niinku ja tekee justiin niinku ja että niinku esimiehet ja kaikki niinku olisi helvetin tyytyväisiä ja muuta vastaavaa niinku ja tekemään ja mullakin on muisti saatana, niin se välillä tekee tepposet, että unohtaa välillä tai tehdään joku tietty juttu, että joo, että kattopa se homma ja oppa tarkkaavainen tässä, niin välillä niinku tulee, että eihän se aina peli, jokainen tietää vittu, että se ei saatana niinku kukaan ei ole semmonen, että esimerkiksi joku 3-5 vuotta, niin jätkä perkelee ajaa saatana niinku tekemättä virhettä niinku, että aina on jotain semmoista, aina on joku pieni juttu, tiedätkö, joka on niinku ikään kuin kirjoittamattomassa säännöstössä se, että mikä pitäisi niinku siinä omassa työnkuvassa tehdä, niin jossain kohtaa se lipsuminen tulee myöskin sillä NS Pro-ammattilaisella. Niin. Mä teen ja minä yritän ja muuta vastaavaa, niin kukaan ei kiitä. Kukaan ei niinku kehu ahkeruudesta, ei mitään. Mä niinku yritän saa niille herroille, joille mä oon, niinku, että minä haluan auttaa ja saada sinut hyötymään taloudellisesti ja niinku vastaava, että firma pyörii ja muuta vastaan. Niin mitä vitu kiitosta et ikinä saatana saa? Vittu mua vituttaa. Ainoa niinku palaute, mitä saa, niin on negatiivista palautetta. Ja se pitää justiin vissinä paikkaansa, mitä yleisöosastossa kirjoitetaan, niin jumalauta. Niin, ei se kovin niinku preppaavaa oo, tai ehkä semmoista mieltä ylentävää, että ainoa palaute, että on se niinku negatiivinen palaute. Niin ei se kauheasti niinku huvita niinku, varsinkin siinä tilanteessa, kun se itse, sä oot painanut monta päivää hikihatussa, okei, ei oo kuullut mitään, hikihatussa painat,
omasta mielestäsi joo, että minä teen parhaani mukaan ja muuta vastaavaa. Sitten sä satut esimiehen kanssa oman paikkaan, niin mitä sä kuulet? Joo, tää ei voi mennä näin. Ei millään voi mennä näin, että ei sulla noin huono muisti voi olla ja miten sä oot noin hidas oppimaan ja blää, voi vittu! Tuossa just näkee sen, että se toi mulle esiin niinku semmosen kysymyksen itselle omassa päässäni, toisen niinku semmonen, että niin. Että oliko se sittenkin parempi, että semmonen asenne, että sitä pitää on pakko olla täydellinen, niin kaikki on niinku näin. Mutta periaatteessa sitten ajattelin, eihän se auta yhtään mitään, jos oot sitä mieltä, jos sulla luonnollisesti on vähän semmoista niinku muistiheittävyyttä tai jotain muuta, niin eihän se asenne auta yhtään mitään. Se on aivan päivänselvä asia. Niin. Niin No, pääpointti on se. Mua vituttaa se, että positiivista palautetta toista purataan vittu niska limassa, niin saatana jaksetaan niinku naristaa jostain saatanan kahvimukista vittu. Mä saatana teen 13 vuotta vittu tehnyt tätä. Tää mua on vituuttanut. Netti katkes samalla kun... Tää mua on vituuttanut raskaasti. Vaikka ihminen kuinka niinku yrittää, niin vittu niin... Paskaa vaan vittu niska. Mutta... Kai se on se elämän suola niinku sanotaan. Vittu mitä paskaa. Mä suoraan sanon. Ei mulla muuta. Palataan asiaan. Moro.